Poissa silmistä, poissa mielestä. Tämä vanha sanonta. Me saadaan jatkuvasti ärsykkeitä silmien kautta ja halut herää pelkästään jo telkkarista ruokamainoksia katsellessa. Mikäli nämä näköärsykkeet on sulle ongelma ja sä pidät aukinaista suklaalevyä keittiön pöydällä, niin sun tekee ihan varmasti sitä myös jatkuvasti mieli. Ei välttämättä riitä, että suklaalevyn siirtää sieltä keittiön pöydältä keittiön kaappiin, sillä kuitenkin sä tiedät, että se on siellä. Ja se härnää sua jatkuvasti. Mielihalut herää siis paljon helpommin. Miksi siis kiusata turhaan itseään? Koska mikäli sun tekee mieli herkutella, vedä kengät jalkaan, lähde kauppaan, osta herkkuja ja nauti. Kauppaan lähteminen vaatii kuitenkin paljon enemmän aikaa kuin sinne keittiön kaapille käveleminen, joten sulle jää myös vähän enemmän aikaa arvioida, että tekeekö sun oikeasti mieli herkutella vai onko sen halun takana jokin muu asia. Saat siis herkkujen silmien alta pois pitämisellä itsellesi hieman enemmän peliaikaa harkita sun seuraavaa siirtoa.